Morjesta, tervetuloa takaisin Salvage Yardille, ja me voidaan jatkaa siitä, mihinkä me viimeksi jäätiin, tai siis, joo, aika lailla siitä. Rekisterät bossi tosta noin, ja meillä oli eilen se, sillä oli näky kartassa, niin kuin siellä kommentteihin tulikin, että hei, että näkyy kartassa toi Security Task Outfits, ja Cutting Torchi, ne on nyt mä hain ne. Ne oli ihan typerät, siis vaan haettiin semmoset laukut. Etittiin Cutting Torchi ja toisesta etittiin Security Outfitsi. Elikkä nyt meillä olisi tää Star Dropper. Mut mun pitää nyt ensiksi tsiikata semmonen asia, että mun on pakko niinku ihan ekana kattoo, että mikä mulla on täällä tilanne, että kun lähetään tuonne, niin no on mulla nyt täällä tietysti, no huonosti on vähän snackseja. Pitäisikään mun käydä hakemassa snackseja ensiksi, sekä sitten no body armoreita mulla on näitä, auto equip, mä en tiedä onks tää mitä toi tarkoittaa, mä oon aina ite laittanut, mut joo, mennään käymään tuolla, haetaan snackseja. Koska mä luulen, että tosta tulee semmonen tehtävä, että siinä tarvitsee snackseja, niin käydään yhtäkkiä niitä hakemassa. Mä haen ne tietysti täältä, koska täällä on ilmaisia. Ei sillä, että ei mulla olisi 10 miljoonaa rahaa, niin mulla on kyllä ihan sillä, että olisi varaa ostaakin snacksit, mutta se on helpompi käydä hakemassa tuota, kun se täyttää siitä kaikki kerralla. Enkä mä tiedä ainakaan mistään muualta, että mistä saisi niin kätevästi kuin tosta. Franklinin offices olisi se Dr. Drain viimeinen tehtävä olisi kans myöskin siihen, mikä pitäisi tehdä. Siitä nettoisi miljoonaan, sillähän periaatteessa pystyisi tow truckin ostamaan aika kätevästi se, että oi anteeks kauheasti. Siis mitä? Ei vastannut enää kaasuun ollenkaan, oli sen verran kova tömähdys. Mut tää on tosiaan hauska auto. Tähänhän ei siis tää talvi vaikuta millään lailla. Niinku sinänsä ihan huvittava. Okei. Okay. Mä haluaisin vaihtaa ton väriä. Toi valkoinen ei nyt oikein näy näin talvella. Se on jotenkin niinku, se on hieno kesällä. Mutta näin talvella se on vähän semmonen, grab some snacks. Tästä nää saa niinku mun mielestä kaikista käteviten nää snacksit otettu. Onne, nyt on snackseja. Oi, on siellä hienoa kärryä. Toi on mun mielestä ehdottomasti niinku yksi näteimmistä autoista, mitä pelissä on. En mä tiedä miksi mä tykkään tästä. Tää on mun mielestä ihan sairaan upea. Tää on tämmönen gangster beel. Tykkään tosta, toi on hieno. Hieno vekotin. Okei. Tännekin tuli ilmoitus itse asiassa, että asiakas on tuonut tänne auton, mutta näyttää nyt mun mielestä vähän siltä, että ei siellä ole auto. Sitten pitäisi käydä tekemässä tuolla diskoteekkiklubilla. Siellä pitäisi käydä tekemässä mainontaa, jotta saatais sekin pyörimään. Okei, sitten takaisin tonne. Tässä autossa on vain yksi pieni ongelma. Tää on niin pirun matala, jotta tää mennään ottaa noihin kanttarireunoihin aika hyvin. Hyvin välillä, että mut se, että tää on kiva, kun tää kulkee. Ja hyvin kulkeekin. Ei oo syöty mitään sipsiä, ne on vaan laitettu pois, ettei niitä syödä aamupalaksi. Ui saatana! Tässä on joskus hauska, varsinkin kun yrität jotain poliisia tai sellaista pakoa. Että joku hätä.
niin yleensä noi NPC-autot aina kääntyy vittu eteen jostain jotenkin ihan mikä toi on toi? Nytkin tossa meni tommonen auto, joka soitti tuota joulumusiikkia. Oliko se tommonen bussi vaan vai? Vittu, kyllä tässä oli joku soitti joulumusiikkia. Onko se joku joulurekka vai mikä helvetti se on? Ei. En mä tiedä. Äsken kuului jostain joulumusiikkia, mutta en mä tiedä mikä se on. Taas kuuluu. Kuuluu niinku tuolta ylhäältä, tuolta missä on toi skeittirappi näkyy. Nyt on pakko kyllä käydä tsiikaamassa se. Mikä helvetin juttu toi on? Koska mua jotenkin ihan semisti häirittää. Onks se toi joulupukki, toi tonttu vai? En mä tiedä. Siitä tietysti olisi hyvä käydä vielä, jos olisi jossain lähellä muuten toi. Tuli mieleen Guns and Ammo, koska mun taisi melkein hankkia noita. Tuolla. Pommeja. Mulla ei ole stikipommeja yhtään. Ja nehän siinä eilenkin vähän mennessä teettää ongelmaa ne stikipommien saamiset sen kanssa, kun mä joudun molotovilla räjäyttämään sen security-auton. Niin mieluummin kokeilee hakee. No en mä nyt sun päälle aja, satana, tarvitse pakoon josta. Tää on huvittavaa, että täällä tosiaan väki kulkee tota niin. Okei, okay. Katsotaanpas täältä. Oliks nää stikipompeja? Oh. Onks se 25 se maksivi? On. Sitten otetaan, mitäs nää on? Proximity mainia. Sitten otetaan noita. Granaatteja otetaan täydet. Joo, yes. Enjoy my friend. Kuinka se oli nyt tota niin, jos mä ostan tästä armoret nimensä, joo. Okei, nyt let's go. Nyt mennään sinne, minne meidän piti mennä. Nyt mä uskon, että meillä on aika hyvin kaikki, mitä vaan tarvitaan. Vaikka mähän olisin voinut ostaa ton armorin itse asiassa muuten varmaan siitä, kun se aloittaa sen tehtävänkin, mutta... Niin olisiko sitä saanut itse asiassa ostettua noin kaikki noin... Ammukset ainakin saa varmaan ostettua, jos se on semmoinen niin kuin tavallaan se tehtävän aloitusskriini, mikä siinä tulee, mutta olisiko siitä siltikään saanut noita stikipompeja? Sitä mä en tiedä. En oo ikinä kattonut. Okei, nyt mennään takaisin Blanding Wallille ja katsotaan. Että miten tää homma skulaa. Elikkä ei muuta kuin Start Dropper. Siis tässä ei tullu itse asiassa sellaista, mikä se nyt oli. Target Fatrom FR36. Okay, I don't know how you feel, but you look like the best subworker I ever saw. The submersible is all
that. Just waiting on you. But like, whenever you're ready, obviously. But whenever you're ready, obviously. Olipas pitkä matka. So, we're robbing a priceless car from a submarine. We're breaking into a submarine to steal a totally unique car. Hey, where did you steal that incredible car? Thank you for asking. From a submarine. Yeah, there's just oho. One way to say this that doesn't sä helvettiä. No, kamalan näppiksestä batteri loppu vai mikä juttu toi oli? Yhtäkkiä vaan kääntyy tohon. Ei kai, ei ainakaan vielä valopala. Mä tiedän mikä toi oli. Ihmeellinen juttu. No ei sillä väliä. Okei, okay, let's go. Mama. Tosta tonne ja... Ja se taas pian tulee kesä, niin rupee näyttää tää autokin ihan hyvälle, tää valkoinen väritys. Vaikka kyllähän Ferrarin punainen on Ferrarin punainen, eikä sitä pääse mihinkään. Go to Paleto Cove. Mitäs vitsi on Paleto Cove? Onko se se... Ei, ei se oo se. Mitä mä ajattelen. Tai voi olla. Ainut tolppa koko tiellä ja mä ajan siitä. You cocksucker! Miksiköhän se mulle niin huuti, kun en mä mielestäni siihen osunut mitenkään. Ei se Paleto Cove se, mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että se on se... No en tiedä, saatana. Ei se oo. Ei se oo. Ei se oo. Ei se oo se tunneli. Se tunneli on toisella puolella karttaa. Hyvin näillä kohdalla toisella puolella karttaa. Just niinku tätä mä tarkoitin. Kun oot johonkin menossa, niin joku kääntyy randomisti suoraan eteen. Ja tossa kävi nyt just noin. Joku kääntyy suoraan randomisti, aivan vittu täysin eteen. Toi on niinku niin ärsyttävä piirre vittu välillä. Kuulostaa niinku hyvältä. Joku on laittanut, siis jos mä oon oikein nyt ymmärtänyt, niin tämä miljonääri on pannut sen Infinitin ruoskan sukellusveneeseen ja piilottelee sitä siellä ja mun pitää mennä varastamaan se sieltä sukellusveneestä. Kuulostaa niinku just semmoselle, että yeah, true story. Mulla ei ole mitään hätää, koska mä olen varustautunut, minulla on asianmukaiset kuteet ja puhalluslamppu. Niin minä en tule jäämään tästä kiinni, mä vedän tän ihan sneaky deaky koko homman. Enter the submarine. Ai niin joo, tää mikä me varastettiin. Tämä submarine. Oh, nice. Nyt tää toimii tää... Ui saakeli! Ehkä ei me nyt vielä sillä lähetä sukeltelemaan. Tällä aviisalla.
Itse asiassa tämä tehtävä vaikuttaa kyllä aika hienolle. Press X to enable sonar. Tuolla jossain näköjä. Mutta nyt on taas se ongelma, että jaa, nyt tää suostuu menemään pinnan alle. Tuolla jossain näköjä. McTony Submarine. Ah, tää tulee kiviä vastaan. Mennään vähän syvemmälle. Oikeastaan tää on aika helvetin siisti tehtävä. Mutta täytyy sanoa, että ei tää kyllä kauhean syvälle mene. Tää kyllä yrittää pyrkiä nousemaan kyllä pintaan tosi lujaa koko ajan tää vekote. Nekö ei sitten siellä huomaa siellä. Siellä Submarinella, että niitä lähestyy tämmönen toinen Submarine. Okei, nyt rupeaa lähestymään. Aika vauhdillakin. Tai no vauhdilla ja vauhdilla. Siinähän se on. Okei, the submersible can port Tony submarine by the moon pool underneath. Moon pool underneath. Elikkä alapuolelta. Missä helvetissä? Moon pool. Ei täällä ole mitään. Moro, meikä tuli. Hei, tossa jossain tuli nyt joku juttu. Joo, ei siinä näykään mitään. Ohoho! Did you make it? Hello! Hello! Okay, engine roomiin. Open the sealed door. Oh nice. Suit the consoles. Mutta nyt pitää katsoa joku semmonen ase sitten missä on. No attachments. Onks mulla mitään semmoista asetta missä on suppressori? Ei vai onko se tuolla ylempänä? Ei. Disable the navigation system. Siis pitääks mun hoidella nää äijät täältä, koska tässä on yksi.
veikkaan, että jos mä en näitä äijiä hoitele, niin tässä käy jotenkin hölmösti. Ne ampuu varmaan mut ihan saman tien, koska hän mä nyt vittu pysty niinku oikeestikaan. Okei, näkö. Ei nää niinku tajua mitään, mitä mä oon tekemässä täällä. Siihen ukko. Oho. Nyt siellä tulee pian ne pari äijää tuota alta. Okei. Nyt on locate the head security. Ehkä mä käyn ampumas tonnia. Siis tää niinku, täällä ei saa ammuttua niinku mistään läpi mitenkään. Could open from other side. Niin joo, se on sieltä joo. Aa, pitääköhän mun vetää vähän snackseja ja ottaa armore. Koska mun nyt armoreita on, niin turha tässä nyt on kuolla. Onko se täällä nyt se auto? On. No onhan toi nyt aika oi! Jumalauta! Jäpä oli tossa nurkan takana, saatana. You fucker. Seal a door. Okei, mun täs päästä siis... tonne... toiselle puolelle nyt tota... ovea luultavastikin. Fucker. Joo. Pitää nyt vähän tutkia tätä systeemiä sillä lailla, että... pääsenkö mä täältä? Okei. Okay. Täältä eteenpäin. Locate Tony's head security. Okei. Hijo de puta! My partner's down! Sanooko se mulle, että you fucking penis? Ei jumalauta, ihan koe. Täällä on kyllä aika...
aika jännät nää. You fucking loser. Okei. Loput on ylhäällä. Head of the security on vähän niinku tässä tällain jumissa, niin tää on aika helppo. Search the body, body of control codes. Toi on... codes, head right for the helm. There's a console there that you need to punch the code into so we can drive this shit. Okei, sit pitää mennä ilmeisesti ylös. Oh, hyvä, kun ukko jäi ihan täysin paikalleen vaan. You piece of shit. Tänne luultavasti. Joo. Moro. Tenho tästä terve. Miten menee? Find cover guys, please. Get the bridge. No niin, ei muuta kuin bridgellä. Mä luulisin, että mä oon niinku nyt bridgellä, mutta täällä on joku tyyppi. Mistä vitusta se mua ampuu? Ai se oli tuolla nurkassa. Nice. Kyllä paat yhtä tonnin autoa täällä niinku väkeä suojelee ihan. Oi oi oi. Oi saakeli. Mahtava kun se rupes lataamaan justiin toi. Jo mistä? Jää? Get on the floor. Get on the floor. Hijo de puta. Collect go. Vittu, lopeta nyt saatana se ampuminen. I don't wanna be here. You fucker. My cover. Man down. Show's over, asshole. You fucking penis. Okay. Mä oon nyt tämmössä paikassa, mut ne koodit on tuolla jossain muualla. Tää noit koodit ilmeisesti käydä hakemaan tuolta. Eka. You collected the control codes. Niin mä olin niinku tässä näin, joo. Mä luulen, että tää on aika hiljainen tällä hetkellä tää. Tämä tota niin tää laitos. Sitten me otetaan ohjat täältä. Joypadista. Joystickista siis. Okei, ei muuta kuin ranta. Rantaa sitten vaan. Niin tää ei toimikaan mikään muun suuntaan kuin vaan ja ainoastansa eteenpäin. Oh shit. Se meni itse asiassa niinku aika syvälle tommosella niinku aika pienellä vauhdilla, mutta kai se on toi massa, mikä sitten lykkää sitä ihan hyvin. No niin, sitten mennään luultavasti kettimään se auto jostain. Minä helvetissä se auto oli? Cause if you are, the missähän se auto oli? Se on jossain täällä päin. Se auto tätä löytyy. Ei, tuolla on sukellusvene. Tää mennä yläkertaan. Eiku... Oliko se täällä ylähällä? Ui! Saakeli, täällä oli vielä joku hengissä. Enkö mä mielestäni oo ton tappanut ton äijän? Ehkä mä en oo. Jesus. Mikmäkki jätkii. No niin, täältä löytyy autos, että nyt ollaan niinku oikeassa, ei kun ollaan me vieläkään oikeassa kerroksessa, kun toi näyttää vieläkin, että ylöspäin. Mutta kyllä täällä on auto. Joo, joo, joo.
Sitten tuolla jossain on joku terminaali. Onko se tuolla? On. Activate the landing pad. Mä tiedän, että tästä tulee täys fiasku. Tästä kun lähdetään tonne... mä luulen, että siellä on varmaan se vähintään 4-5 tähtä poliiseja, niin... Ai saakeli. Niin, tästä tulee paha. En tiedä, miten tullaan selviämään, mutta mä yritän ajaa mahdollisimman... Oho, siis täällähän on ihan täys hässäkkä heti. Ei, muthan suolataan vittu saman tien tähän näin. Oh, fucking awesome! Joo. We fix any damage and it's good to go. Kuulostaa hyvältä. Mä veikkaan, että tulee kuulkaa tästä semmonen damage-reissu, jotta tämä ei ole good to go ikinä. Mä luulen, että mä en yritä näitä poliiseja edes saada ennen pois, ennen kuin mä pääsen kaupunkiin, koska tota niin, mä en tiedä, miten helvetissä mä täällä landella saan hukutettua. Mä yritän todellakin päästä pois täältä. Jesus. Osta noin ja... Ei muuta kuin tohon suuntaan. Ei! Ha! Tässä on puhkeamattomat renkaat! Jaiks! Kato, 360. Easy, easy. Itse kun tätä on oikeasti pitkä matka keskustaan. En mä niinku... En mä oikeastikaan niinku tiedä, mitä muutakaan mä tekisin. Muuta kuin se, että mä painoisin keskustahan. Koska joo, siis jollain vuoristossa voisi päästä niinku poliiseja karkuun, mutta... en mä usko. Lesterille soittaminen tuskin auttaa. Voihan sitä kokeilla, mutta mä epäilen, että se ei tuu toimimaan. Hi. What service joo, are you looking ei. For? Call me back when you figured out how that brain of yours works. Kyllä mun brainit workkaa. Oi. Vittu, mikä reikä! Sieltä. Tää on kyllä ihan täysin tuhottu. Ja mä todellakin toivon, että tän auton saisi pitää. Ja teitä tarvitsisi ostaa. Vaikka ei se 1,6 miljoonaa. Täällä olisi kiva osallistua niihin driftikilpailuihin, mitä on nykyään tarjolla. Jesus. No vittu, kuinka sattukaa, että vaihdoit kaistaa just. Äämä niinku tosta ois ollu ennemmin jotain puhetta. Mutta toi on tosi ärsyttävä juttu tässä pelissä. Niin toi on. Pääsi tosta. Okei, nyt päästään kaupunkiin, niin nyt voi olla semmonen pienen pieni mahdollisuus päästä karkuun. Koska siis periaatteessa itse poliiseja pääsee aika iisisti, mutta sitten kun tullaan noihin koptereihin, niin noi kopterit on se suurempi ongelma. Koptereita on tosi vaikea päästä karkuun. Totta kai ne nyt huomas mut taas. En mä varmaan tuolta. Pääskö täältä jonnekin? Tuonne väliin. Tänne ei saa jäädä. Kopteri on tossa, mutta se pörrää ihan... Ei vittu, totta kai se nyt huomas.
Tänne ne ei, täältä ne ei osaa etsiä. Huh. Olihan pakenemisreissu, jumalauta. Olihan siinä ihan pikku pakenemisreissu. Holy moly. On mennyt siinä Nissanikin vähän. No, valot on hajonnut ja ikkunat hajalla. Ikkunat teippikin on vielä niinku paikalla. Nyt siis vähän konepelli retköttää ja kone, puskurissa pikku lommu ja tällaista perus. Ei mitään niinku sillä muuta. No, okei. Okay. Se oli siinä. Ai saakeli. Nyt saadaan ajaa auto pois. Pois. Vittu kun luistaa. Nyt se mielenkiinnon juttu sitten, että saako tän auton niinku rekisteröityä itelleensä. Se on se mikä mua kiinnostaa. Mitä tälle autolle tapahtuu? Okei. Okay. Let's see. Tuon. No way! Koska en mä välttämättä haluaisi tätä niinku... myydä millään paskahinnalla. Koska tää on kuitenkin 1,6 miljoonan auto. Ja kuitenkin haluan tän ostaa joka tapauksessa. Niin. Ja se on kiva, kun tää saisi pitää. Mutta mä epäilen, ettei se ole mahdollista. Noni, nyt nähdään, mitä tälle tapahtuu. Vum. Ainakin mä haluan tästä ihan täysin eri värisen. Aha! Okay, now you drink, yes? Now you drink. Aivan saatanallinen pullo. Kauhean kivin eka. It's very hard to find. Just like something else, huh? You are a genius! Look at it! It's beautiful. Worth BJing in just to see. Jamal, be excited! Hell yeah, this shit is lit, cuz. Your boss is in a class of their own. Take a picture of me with it! Come on! Pullo kiinni. Nice. Oh yes, the tequila. Yes! My god, this is the real baller shit. These are lit, guys. So, what are you going to do with it, huh? Is this one for me? I have the money with me. No! Don't tell me, I don't want to know. I'll go back to Liberty and either this magnificent beast will follow shortly after, or you'll send me an even better one. Should such a thing even exist? Come on, Jamal. Shit. Come on. Wallahi, shit. Bro, woo. Okay, mitä mä voin sille tehdä? Robbery complete. Over 15 headshotia, 10 tonnia, no lives cost 10 tonni. Tuli siitä. All challenges complete. Oliko se jotain challenge? Okay. The vehicle acquired. Vittu kun meni nopeasti. 50 tonnia saa rahaa tosta kun ton tekee. Mutta nyt sitten, mitä sille voi tehdä? Sell or salvage part. Deliver terminal so it can be sold to Yusuf for the max value of 360. Sell, you must have your bodyguards inside the salvage yard to sell multiple vehicles. Salvage part.
Get your stuff to salvage parts. Mitä täällä pystyy niinku tekemään muuta? Mikä idea tässä on tässä salvages? Ja siis mua kiinnostaa niinku nyt niinku se, että siis sinä ne niinku... Ah, okei. Okay. Tsiikataan sinne vähän tuota puhelinta, mistä sen sai, oliko tämä Mace Bank? Ja täältä katsotaan tämä renoveitti. Mitä täällä pystyy niinku, get trade rates, connection to local businesses are prices, yet surprisingly affordable, which is why for the one of the payment you revised discounts or claims with Morse Mutuals and repairing vehicles with LS Customs, okay? Tow truck. Looking to earn a living salvaging part with your very own tow truck service. Then invest in Wabit finest towing solution or Wabit's not the finest towing solution. Tän beater fine or not finest. Okay. Sitten wall safe. Nothing flexes your success like a block of steel concrete, large enough to store up to 250,000. Business development is all about tangible goals. Ja staff, mitä staffi tekee? Looking to speed up time it takes to salvage parts, then you need another pair of hands. Remember, you are not just paying for employee, you're paying for their time, their expertise, and bribes for their parole officer. Jos mä otan ton staffin tän, se maksaa 650 tonnia. Ehkä mä otan sen. Ah. Ja pitääks mun ottaa toi Peter, mä en malta oikeesti ottaa tota uhutta, mä otan ton romun. Me voidaan ehkä sit päivittää se joskus. Mä haluan kattoo, mikä tää niinku on. Nää. Tää henkilökunta tänne. Okei. Okay. My bad. Okei, nyt mulla pitäisi olla täällä henkilökunta, mutta mä en oikein tiedä, miten tää henkilökunta skulaa. Sitten täällä olisi niinku seuraavia autoja. Siis olisihan se hieno niinku kerätä tänne semmoinen laaja skaala autoja ja sen jälkeen myydä. Myydä vaikka kaikki kerralla. Ocelot Jugular ja Dinga Jugoi. Elikkä, että jos mä hoidan noin kolme, niin... Your salvage yard will earn additional daily income that you will be stored your safe for collecting. Vehicles using tow truck to boost these earnings. Okay. Oh, tonni, vittu mitä rahoja. Mut joo, nyt on se hetki kun meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitos, että olitte mukana tsiikaamassa tän jakson. Tää oli oikeesti todella siisti tehtävä. Mä dikkasin itse tästä tosi lujaa. Me voitais seuraavaksi tutustua tähän towing truckiin, että mitenkä sillä hommat skulaa. Se voi olla ihan hauskaa myöskin, ja sillain niin kuin, joo, ja tää nyt on vähän tää, mä en tiedä vielä mitä mä teen tälle, niin mä en myy tätä vielä. Se saa nyt olla siinä, ja mä en tee sille vielä mitään. Koska mä jotenkin nyt aavistelen vähän sellaista, että mä en nyt ihan kaikkea saa tästä niin kuin auki tästä hommasta. Take care. Mä soitan Jamal Amirille vastaakse. Luurin kiinni. Jos mä meet tonne ulos ja soitan sille, niin mitä tapahtuu? Laittaako se, että saanko siltä jotain niin kuin hommaa? Agno, but
1000 bountin musta. Okei. Itse asiassa me voitais käydä tässä vielä tässä jakson lopussa niin vetämässä pitkästä aikaa toi kasinon rulla. Mulla on semmonen tunne, että tulee hyvät voitot sieltä. Mulla on ihan oikeesti semmonen tunne, että sieltä tulee auto. Nyt kun mä pyöräytän sen. Mikä auto sieltä ikinä onkaan, niin se tulee sieltä nyt. Hey, what's up, isn't... Joo, Franklin, kyllä me hoidetaan se. Se tehtävä sieltä kans pois päiväjärjestyksestä, niin saadaan siitäkin miljoona. Tai sitä pitäisi saada ainakin miljoona rahaa. Mikä toi... Page. Varstokilta. Mä en tiedä, mikä tää pistejuttu on, kun näitä nyt ilmestyy tänne aina silloin tällään. Mitä nää on nää tyypit? Pan vittuhun se puhelin. Mikä vitu juttu tää oli? Lose the cops. Eikä mun nyt tarvitse sitä nyt ihan kauheasti yrittää luusatakaan. Mulla on yksi tähti, eikö se mene aika nopeasti? Voi lähteä tosta tonne. Mitä tällä... Mä oon tätä kattonut tässä ennemminkin, että tänne on ilmestynyt tällaisia, niin mitä näille voi niinku tehdä? Mitä nää autot on? No niin, luusaa jo se yksi poliisi. Mä oon itse asiassa pian siellä kasinollakin. Come on, lähe jo. Ei, sieltähän nyt tulee jumalauta poliisi vastaan. Täytyy sanoa, että onpa kova homma päästä yhden tähden poliisista niin kuin ero. Deliver vehicle to great chaparral. Mä en tiedä mikä juttu tää on. Mutta käydään eka tota niin kasinolla pyöräyttää. Sit viedään tää. Sit se saa olla tässä tämän päivän jakso. Tulee helvetin pitkä jakso. Joo, mä tarkistin vaan, että se tulee takaisin toi homma. Casino. Toivottavasti toi auto ei lähde tosta. Siis, ui vittu, nyt on semmonen mobiiles, että mä haluun ton. Oi, se olisi vähän tommoista klassikkoa. Olis hieno. No niin, Lucky Wheelistä. Daily spinni. No niin. Katokas, auto, varmasti. Täysin varmasti auto. Ei mitään muuta. Oh my god. Discounttia. Vehicle discount. 10% vehicle discount. No on tietysti, jos ostaa sen. Mä haluaisin ostaa joskus sen lentävän auton. No on siihen niinku semmonen. Semmonen hyvä discountti. Vittu se auto katos. Mä arvasin tän. Mut joo, nyt meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tämän jakson. Ja mä menen tänne kasinon puskaan paskalla. Moi.